No, morjesta! Morri! Mikäs tossa? Hyvä päivä olla minä aietta, yeah. 4 lasi mulla taka, milloin kohan tuoda mulle viidettä. Eihän mut tänne pitänyt tulla! Morjesta! Vihdoinkin perillä. Löytyyhän se laavu. Ja heija, heija, heija. Heija, heija. Heija. Tervetuloa taas tän uuden Morjesta, morjens. Tän lausarjan pali tosiaan. Ja mä mentiin jo Tiarata tunnelmikin, tultiin katsoa, olisiko vielä jäätä tossa. Näyttää olevan sulannut, miten pärjätäänkö näin levällä, jos odotellaan, että se jäätyisi. Tuon on kumminkin varmaan luvattu pakkasta jonkun verran. Mutta tosiaan nyt meillä on tänään tällaista eväät. Me lähdetään puottelemaan nyt tässä näin. Ja niin kuin on tullut tutuksi tässä meidän videosarjasta, meillä on tää kaupungin yhteistyötä Mekiksen kanssa taas 2 uutuusmakua siitä tämän kauden. Banaani ja guava on tuo toinen maku. Jep. Ja meitsellä on vaan zerokolat, ne on tuolla puuttuu. Joo, just näin. Juuri näin. Ja paikkana tosissaan kiva, idyllinen, klassinen, vittumainen jopa, hymyilevä. Tosi persereikä voisi sanoa. Ja kunhan keritään hiskapeliä keritään, se on meidän se tavoite. No niin. Tervetuloa uuden jakson Morjes! Morjesta! Uuden jakson pariin, ja jos et kerran katsoa ekaa videoa, niin linkki on tuossa kuvauksessa, käy kattoo se ekaan pois tästä Lauvusarjasta. Ja tullaan tosiaan täällä salaislokaatiossa Inarin järvellä. Aika myrkkyisä keli on, mutta paljonko on päälle tarkenee. JB:kään sen on kertonut teille. Ja tänään meillä on niinku... Tanja 82 kysyy, miten muuten vietät kesää? No YouTuben parissa sohvalla menee siinä, mulla on sellainen piltti siinä alla, tykkään mokoilla. Mistä somesta sinut löytää? No aikaisemmissa jaksoissa kertoinkin sit mun somesta, että se on se TikTok ja Insta ja Snap ja kaikki nää. Ja liikikuvauksessa.
No mites sitten suolapullo vai vesi? Suolasta mä en tykännyt. Se on, jotenkin se kiinnostaa. No niin, mitäs siellä syöt? Tänään mulla on tällainen pienehkö lihapiirakka. Sinne tulee väliin juustoa ja sinappia ja ehkä saattaa tulla soossia. Ja sit on yksi tällainen pikkuinen hamppari, muutama makkara ja totta kai meidän kaupan yhteistyö Mekissä. Taisin kertoakin jakson alussa, että 2 uutta makua tosiaan ihan tullut guava ja banaani. Ananas. Annas taitaa olla joo. Ja sit pähkinöllä aloittelin tän näin. Saa. Mihin on tikuttanut? No herkkusieni, meillä on tosiaan se 1000 herkkusinen haaste tänä kesänä ollut ja nyt mulla on puolivälissä ehkä vähän reilu siitä, mutta tänään meillä herkkuseni ei ollut. Meillä oli kaupasta loppu, viljelijä on ollut ilmeisesti koronassa, niin ei saatu niitä. Selvä. Lopetan kuvauksen tuo. Morjes. No morjesta. Noniin, mikäs römpsä sinulla tossa? Mulla on märkä lompakko. Näyttäisi, että tää on mekis, mutta tää onkin ihan epis. No, mitäs syöt tänään? Joo, nyt on tälleen. Tuo pitäisi ottaa tosta. Pultavaa se. Kato. Jotenkin tuolla on hyppy. Maista nyt. On hyvä tuote. On hyvä majoneesi. Aina on nimenomaan. No niin. Vittu tot savua. Niin mitä? Ai vittu. Kontsaa. Makkarat on hyviä ja toi ritila on tyhjä ja ei mulla Päivän mitään... hyvä työ tehty. Niin, mulla ei mitään muuta sanottavaa ole. Joo. Mikä tässä valmiissa maailmassa? Vähän niinku vois sanoa näin, että nyt on leimattu ja... No morjesta! Olihan taas laavuillut poikien kanssa. Kiva, että katsoa video tänne asti. Muista kommentoida. Meille tulee ihan kohta jäsenyys, niin päästä meidän mukavaan WhatsApp-ryhmään. Meitä on iso joukko siinä. 200 ollaan tosiaan ja potittu siihen. Se on vaan 5. päivä, niin kuulet meidän kaikki hyvät läpät ja saat nämä videot aikaisempaa. Ja tosiaan koodilla Laavujen Lordi 10 saat kaikista 10 minuutin alennusta. Mut hei, nyt on pakko lähteä jo himaa päin ailee tästä näin, niin palataan taas seuraavassa videossa. Ja tää lähdet taas käyntiin, pitää ottaa poille. No morjesta! Mitä saa auto käyntiin taas? Eihän tää lähde käyntiin. Nyt se vähän jees. Hyvä päivä olla minä, ai että.